Senivire 16 maalia runkosarjassa, laittaa sinne taakse vapaaksi ja aivan vapaaksi jää sinne. Onko se Mia Pajunen ja näin 38. Pajunen, Häkli, anteeksi Sireen, Vireen. Vähän pakottaa sieltä vedon, mutta sinne se menee maalille ja Jenni Häkli tekee toisen maalin. Ei siitä vaaraa tule. Niemelä katsoo juoksuja. Ei niitä juurikaan ole. Elosalo katsoo juoksuja. Niitäkään ei ole. Ja nyt on sitten vaarallinen syöttö suoraan Virenille. Ja pallo on maalissa. Aivan uskomaton poikkikentän syöttö. Ja se katkaistaan. Se. Ja sieltä tulee Mia Pajusen ohjaus. Ei jätä tuota palloa rauhaan, vaan menee vielä tökkäämään